Niinpä hei. Meillä on ilo haastatella lyhyesti Nord DDB Helsingin Lauri Ferreria ja Kalle Wallin ja Suomen ensimmäisestä leijonasta tänä vuonna. Onneksi olkoon. Kiitos. Se oli hopeeta ja se oli ensimmäinen DDB Nordin MacTrip työlle tänä vuonna. Mutta saattaapa olla, että ei jää viimeiseksi, koska teillä on peräti 8 shortlistausta. Joo, huomenna on 6. Joo, eli huomenna vasta jännitetään. Joo, tänä oli vaan toi design. Mä en tiedä, onko Suomessa, onko suomalainen toimisto koskaan saanut 8 shorttia yhdellä duunilla? Mä veikkaisin, että jos joku, niin kyllä se varmaan Adidaksen window shoppingi silloin. Se koska sille varmaan, kun olisi yli 6 palkintoa. Joo, totta. Monenko kategoriaa te kaikki osallistuu? 18. Kyllä aika rankasti entry. Siinä on ollut osastollinen vääntämässä entryä. Siinä on täytetty dokkaria. No, se on aika pitkälti 4 hengen voimin tehty kyllä se entry-duuni. Se oli sellainen yksi pitkä viikko. No, miten koette osa kansainvälistä organisaatioa, niin tuleeko tällaiseen, koska se on aika merkittävä duuni pelkästään tuo entryjen tekeminen ja case-filkkojen tekeminen, niin tuleeko se niinku kansainvälistä tukea? Joo, meillä on semmoinen bullseye-systeemi, missä niinku sitten arvioidaan kansainvälisesti meidän eri toimistojen duuneja. Sinne tuodaan joka maasta näytille töitä, luovat johtajat niinku äänestää niistä ja sitten sieltä, niinku, ketkä saa bullseye-merkintöä, niin ne on niinku isompia kannusprospekteja ja sitten niihin tulee ketjun niinku tukea. Jossa on ihan silleen, että kyllä esimerkiksi meidän case-videon tekemistä, niin Ari Weiss tuolta New Yorkista oli myös kommentoimassa silleen, niin antamassa vähän silleen, että mihin suuntaan kannattaa viedä silleen. Aivan. Joka avaa aika hyvin silmiä tälle suomalaisittain, koska me tehdään ehkä vähän vaatimattomasti, niin kuin aina puhutaan omista töistä, me versus mitä sitten jenkit tykkää puhua. Niin. Me ei sillä lailla paukutella henkseleitä. Niin. Vai vierasta meidän kulttuurissa. Ikävä kyllä, koska näissä piireissä pitää paukutella. Joo, siis kaikkien pitäisi. Niin kuin, kyllähän siis Suomesta ihan hyvä duunia tulee, että se on enemmän se aika iso niin kuin rooli edelleen on sille, että Suomessa paketoitaisiin niitä varmaan paremmin. Joo. Tulisi enemmän palkintoja. No, mutta kaiken kaikkiaan tämä MacTrip, niin sehän on ollut puheenaihe jo aikaisemminkin, sillä kansainvälinen lehdistö on tehnyt sit case-esimerkkejä ja siitä on puhuttu. Niin kertokaa lyhyesti vielä, että mistä tässä oli kysymys? Mä voin varmaan... idea ydin on se, niin kuin, että saada Mäkkärin työpaikat kiinnostaviksi junnuille. Ja sitten siinä oli taas sit lähdettiin semmoisesta ajatuksesta, kun Mäkkärin niin univormo oikeastaan niin ruumiillistuma siitä, mikä ei kiinnosta, että kukaan ei halua pukea sitä Mäkkärin univormua päälle ja mennä sinne töihin. Eli sitten lähdettiin korjaamaan ongelmaa sille, että tehdään Mäkkärin univormusta mahdollisimman haluttu. Ja sitten ratkaisuna siitä tehtiin hemmetin kova suomalaisen tulevan muuta, nousevan kyvyn Jimi Vainin kanssa toi mallisto, mikä on tehty kokonaan Mäkkärin käytetyistä työvaatteista. Ja niistä tehtiin semmoisia, voidaan sanoa high fashion, niin kuin droppi, mikä oli vaan jaettuna niin kuin Mäkkärin työntekijöille, jolloin ihmiset niin piti hakea töihin Mäkkäriin ja piti olla töissä Mäkkärissä voidakseen saada niin kuin oman osansa mallistosta. Ja on se jotenkin, ehkä niin kuin, mun mielestä niin kuin kaikkinensa, se pyörii sen niin univormun ympärillä, mutta tärkein niin kuin toi vielä, että se on se oikeat univormut. Ja ne on oikeastaan ollut jo niin kuin, vähän kuin sama kuin NHL-paidoissa, että Gamewearn paita, joka on ollut pelissä päällä, on se paikka kaikista arvokkaan, niin ne alkaa sitten käytettyjä työvaatteita vielä. Ne on ollut siellä niinku rasvakeittimiä vieressä niinku oikeasti käytössä ja sen jälkeen ne on tuolla jossain maailmanlavoilla Drakein vierellä keikalla. Onko teidän ketjussa ollut kansainvälistä kiinnostusta tai Mäkkäriketjussa niin, että tämä toteutettaisiin muuallakin? On ollut. Siis joo, ja sitten me... Siis ehkä siinä on ollut se, että millä tavalla sitä pystyisi toteuttamaan, että onko se, että ottaa oman uuden suunnittelijan ja tekee niin per maa jossain. Mutta on ollut paljon puhetta. On toi semmoinen, niin mikä siis Mäkkärin sisällä niin globaalisti on kiinnostunut myös paljon. Mutta tietenkin siinä niin nyt toivia meni niin vahvasti globaalis leviskin, että se oli niin kuin tosi iso osa esimerkiksi niin Briteissä ja Jenkeissä niin tosi iso tunnettuus tuolla kampanjallakin. No oliko siinä sellainen fiilis, kun tämä niin big idea löytyi? Ja sitä alettiin sitten jalostamaan teidän tiimeissä. Eli tuliko semmoinen fiilis, että nyt me ollaan jonkun ison äärellä? Varmaan sille niin kuin ajan saatossa joo. Se, toi oli semmoinen niin kuin ideana, että se tuli porras portaalta, niin kuin sitä vietiin eteenpäin. Siellä oli aika paljon semmoisia eri... Ekan kerran presentoitiin, oli kun nähtiin Jimi, silloin tehtiin aikana Kledos-kampanja siellä taustalla. Että voisi tehdä jotain ton kanssa. Sillä ei ollut oikein kirkasti idea, mitä tehtäisiin. Sitten oli se, että no ei aleta säätää tässä. Seuraava kerralla tuli ajatus siitä, että kierretään tai upcyclataan näitä työvaatteita.
Mutta sitten ei ollut vieläkään, että mikä tää, niin kuin, miksi tämä tehtiin. Sehän on kaikista tärkeää, että brändillä on oikein syy tehdä se kampanja, ettei se ole vaan kikkailu. Jolloin sitten se viimeinen vaihe oli sitten se, että, niin kuin, mistä tuli toi, vielä tuo niin rekrykampanjan kulma siihen. Ja että se on saatavissa vaan silloin, jos niin olet Mäkkärissä töissä. Ja sitten se niin kuin, kaikki loksattu palautettu paikalle. Sitten oli oikein sellainen olettaa, että vaan pakko saada tehtyä. Ja kyllä onneksi asiakas Mäkkärikin tunnistaa hyvät ideat, että se on silleen kiva asia meille, että se päästään käsin. Muistat vasta tuli tavallaan se, että nyt on jonkun isomman äärellä siinä vaiheessa, kun se oli tehty ja se oli kuupana. Että kuinka paljon se lähti leviämään, että kuinka paljon se juoksi globaalisti se kampanja. Että miten moneen paikkaan se pääsi, kuinka nopeasti se levisi ja miten paljon se saa noteraus kansainvälisessä lehdistössä. Joo. Siinä tulee vähän semmoinen, että alkaa jännittää se fiilis. Joo. Kyllä meidän siis Mäkkärin asiakas Olli on sitä hyvä siteerata tuossa, että se on sanonut aina, että että näissä omissa väliin pitää olla niinku uskontokymppiä ja matematiikka niillä on, että pärjää et, niin, että paljon enemmän uskoa siihen, että siitä tulee hyvä, kun ehkä niinku, ei voi laskelmoida etukäteen ihan kaikkea. Aivan. No mites tänä iltana on tota gaala ja saatte tota käydä noukkimassa hopeisen leijonan siellä, niin oikeastaan viimeinen, en tiedä onko tärkeä kysymys, mutta kysymys kuitenkin, onko teillä puvut mukana, ostatteko te täältä puvut vai menettekö te shortseissa gaalaan? Mä ainakin aina alkukäydyn kaikkialle. Mun on helppo pitää linjaa. Mulla on puku mukana. Okei, okay, hienoa. Teijillä pitääkin olla puku mukana. Aina pitää olla messissä. Joo. Ihan sama, käytetäänkö vaikka ei. Hei, kiitos teille ja toivotaan, että tää jää meidän viimeiseksi jutusteluksi tällä reissulla. Toivotaan juuri näin. Kiitos. Kiitos.